Ai, että kyllä oli niin ihana reissu. Vaikka oli pelkät kansipaikat, niin kyllä me sitten rytkytettiin siellä niin, että ihanaa oli. Mutta niin meni vatsa sekaisin, että ihana on niin kuin... Perkele, mie jätin ovet auki, mutta onneksi ei ole viety kaikkia tavaroita. Ei ole viety meitä. Mutta istuhan ei sohvaan, niin ei näytä mitä me on tuonut sinulle tuolta Mustamäen torilta. Ei, oot siellä jotain ihanaa mulle. Ei kun ihanaa. Ootko siellä jotain mulle? No elähän nyt. Mitä sieltä ostit? Siellä parfyymiä vai mitä sieltä Minä ostit? ostin kyllä vielä saa halvalla tenaleidin. Mut hei, kuka on Suomen paras miesnäyttelijä? Mitä ei ihan ihanaa? Onko sulla siellä kassissa Samuli? Se on niin ihana se Samulin kappale se, että Mikä käsi se? Mitä kappale? käsi kädessä. Missä kuljemme talon autiaan ja se sinua niin minua niin. No, Aivovauva. paska näistä, kaho. Istu alas. Noniin. Hämy. Ihanaa, hämyt. Ja kerrankin pantu semmoseen pakettiin, että helpompi avata. Tuo ihana elokuva tuo hämyt. Tämä on kuullut ainakin. No niin. Laita pyörimään. Sain tullista läpi se. Niin. Perkele, Suomessa saatana tämmöisistä pätkistä niin 20 euroa vääntävät. Ihana. Me tulee ihana ilta. Eurolla sai, se on Eestin pojalla, mitä se kohdallaan se hinta. Nimittäin eurossakin on minusta puolet liikaa. No niin, laita pyörimään. Tule tänne. Pidetäänkin kato heti ja semmonen elokuva ilta. No niin. Ei heitetä edes vaatteita pois eikä Oi se on ihana. Ihana. Noin. No mie on vähän tämmönen, ei. Tuommoinen niin ihanana te yllätysten kanssa. Otahan tuo äitis tekemä häkkyrä vittuu tuosta pöydältä. Aina häkkyrä on. No katsotaan häkkyrä takkaa sitten. Ihana häkkyrä. Noniin. Kyllä lähti. Ladi sinä tänään, että kummalle teko se ihana. No nyt katsotaan, ole hiljaa. Noniin. Minä en kyllä ymmärrä mitään tästä juonesta, mutta se Samuli on laittanut aika paljon. Mikä sinulle nyt tuli? Tämä ihana. Ai perkele! No mut kun ei tässä nyt niin kauhia vakava, anna olla. Etkö sinä nyt voi, sinulla on niin ihanat nuo nakkisormet, anna kun minä kun Muovin tiukkaat. tää on niin ihanat, kato niin. Näin tämä avataan. Sä oot niin ihana hermoissas aina. Mitähän minulla mennyt nyt rahma? 2 euroa näihin. No perkele ostoksi. Kyllä se vähän surettaa, että mikä... Pannaanpa. Minkä ne on laittanut sinne? Oi Kakkosnelosen, ihana kakkosen. Elää, kun tästä saa hyvää, kun meidän kirja... perkele eurolla myyt tuonne. Meidän kirjahyllyn notkuun, niin tämän saa siitä. Älä siellä kato. Mulla on toinen topukka täällä. Kyllähän ne vähän surettaa nuo rahat, että... Annappa tupakki minullekin. Niin. Vituttaako sinuukin? No vituttaa minun meidän rahat. Joo. Kaikki rahat menee tämmöisiin, kun ei sitten olekaan oikeita. Ja Jyrki raukkaa niin Ottaa paljon. silti lähtiin voiton puolelle, kun 2 eurolla 2 kartonkia. Jos toisessa on 2 niin toisessa on tupakkia. Ihana. Poltettaan se oikein tupakit, oikein tälleen. Poltetaan nyt, ettei ihan hermosavu. Vasipala. Miekin, että ei ne kyllä 2 kertaa. Pannaan palaamaan. Pannaan palaamaan. Ai perkele. Otahan hömpsyt. Ai ihana. Kyllä se ihana. Ei rusahtanut. Se oikein tämmöisen vodkan ostit. Se on niin ihana, kymmenen nyt Tuota varmaan mennyt jo puolessa. 5 euroa ja onneksi Ferrari-lippis on aito. Lahan miulkii minuukin vähäkö. Ai. Jyrki, mihin sä menit? Jyrki, mihin sä menit? Ai vittu, nyt lähti vielä sähkötkin.